Jeg forklarer, at det kan fortsætte med under i... Har sat Kom igen, men nu skal vi nok bøge Ja. Nein, es war in Norditalia. Es war englanninkielistä. Siis niin kuin Marin Wappa englanniksi. Niin, se oli se Wappa-juttu, että se meidän Pohjois-Saamen Wappa, siinä on melkein valmiiksi, että se voidaan laittaa ruotsiksi. Mutta, ja mulla oli jopa rahaa siihen, mutta kukaan ruotsiksi ei ollut kiinnostunut tekemään sitä. Ja, no nyt ei enää ole rahaa, mutta se on siis perussanasta on 3000 sanaa. Ja minä olen kääntänyt aika paljon. Även om jag inte talar svenska kan jag översätta lite sådär. Eli sekin voi tietysti olla, että mä olen väärässä. Mutta sitten kun alkaa olla poronhoitoa ja ulkoilmaa tunturisanosta, jota mä en saa edes norjaksi, mä en ole. Mutta eikä siinä on ehkä ainakin vähemmän kuin 500, jolla ei ole yhtään käännöstä. Ongelma on se, että jos halutaan käyttää leksää, eli siis se sana, että jos siinä lukee norjaksi ja sitten pitää kysyä mikä tämä on saameksi, sitten yleensä Ruotsin saamelaiset osaavat sen verran norjaa. Eli jos siinä lukee gyt, sit sä tiedät, että se on ganda. Mutta jos siinä lukee ganda, sitten se voi olla vaikea kirjoittaa gyt oikein. Tai tulla mieleen, mitä se on. Kirjoittaa jenteä eikä jentaa ja tällaisia. Että sen takia se oli sit, että se pitänyt olla käännetty ruotsiksi. Etelä-Saamen Wappa on käännetty ruotsiksi. Mutta ei Pohjois-Saamen.